sperman maun, miten te koette, että onko se ihan musta hyvä on makusta? ihan hyvä ja siihen taas liittyy se, että jos se on semmoinen tyyppi, mistä mä tykkään, niin kaikki eritteet käy, että sperman maku on ihan jees. Joo. Mites Seli sulla? No mä, eihän se maistu millekään mun mielestä. Mä en oikein niinku, ja mä en välttämättä hirveästi tykkää siis ottaa itse. Onko siis makueroja? On. Niin, jos ei Heidi saat on, mutta ehkä sä et oo sitten sillä lailla. Mä en oo hirveästi niinku maistu, koska mä en halua yleensä ihan loppuun asti. En. Mä en pysty. Joo. Mäkään en niele. En mä pysty. Mä en, joo, en missään. Mutta kun mulla on just se, että mä en tiedä, että nieläseks mä vai sylkäseks mä vai mitä mä teen, niin mä en, niinku, en lopetan se sitten ennen kuin Niin, viisi laukkeen, niin toivotkin, että ettei hän ne toivon, että ei, joo, ei, mä en, en hirveästi tykkää. Mites et mieluummin vaikka sit päällä tai jotain tämmöistä. Mites sulla? No, jos on osa naisileikkejä, niin sit mä en halua tietenkään, ei, että hän laukee. Mutta jos sit haluat mennä loppuun asti, niin suuhun vasta mä käyn se sylkemässä pois. Just, joo. Mut mieleen mä en pysty. Mut onks kiihottavaa ottaa miehen suihin? On se kyllä. Niin.